Nyt kuulkaa pääsette mun keittiöön ja vaihdetaan tästä mun sametti olkalaukusta tähän tikattuun versioon, tähän uutuuteen. Niin näette vähän, että mitä tonne mahtuu ja näin. Mut ensiksi laitetaan tietysti lompakko. Ja sitten mulla on täällä tämmönen pussukka, missä mulla on huulirasvaa ja allergialääkettä ja lisää huulirasvaa. Semmosia. Niin tää menee tänne kans. Sitten mulla on aina myntoksia, niin niitä. Avaimet. Avaimet on tärkeet. Sitten täällä on aika paljon kuitteja, mitä en siirrä. Ja sitten on itse asiassa silmätippoja, niin ne menee tohon kanssa. Muuta siirrettävää täällä oikeastaan ei oo, paitsi onhan täällä yksi pompulla. Laitetaan sekin. Ja sitten tonne tulee vielä mun puhelin sitten tästä kun on saanut kuvattua, niin tonne lokeroon. Niin ainakin sen verran siis mahtuu ja täytyy näyttää vielä. Siis tähän jäi vaikka kuinka paljon tilaa, että esimerkiksi itse asiassa mä otan tästä mun vierestä tällaisen vanhan kangaskassin. Niin sitten täälläkin on joku kuitti. Mä oon näköjään hyvä hamstrailee näitä kuitteja. Mutta tääkin menee tähän. Ja edelleen mahtuu siis puhelin. Mutta tälleen jos lähtis vaikka kauppaan, niin mahtuu tonne vielä ja sit vaan kiinni ja menoksi. Tää on siis niin tilava. Suosittelen kyllä, jos oot etsimässä uutta laukkua itsellesi, niin suosittelen tätä.